toimin Tom Allensin erässä teknisenä asiantuntijana ja suurin osa työajasta menee kerrostalojen poistoilman lämmöntalteenottojärjestelmien ja maalämpöjärjestelmien parissa. Kerrostalojen maalämpö- ja lämmöntalteenottojärjestelmät on mielenkiintoinen aihealue, koska ihan muutamia vuosia aikaisemmin yleinen vallitseva käsitys oli se, että kerrostaloon ei voida maalämpöä tehdä, johtuen siitä, että maalämpökaivot tarvitsevat paljon tilaa ja kerrostalotontilta ei tämmöistä tilaa ole löydettävissä ja pidettiin mahdottomana laittaa kerrostaloihin maalämpöä. Ja me ollaan muutama vuosi nyt työstetty tätä aihealuetta ja ollaan todettu, että lähestulkoon melkein mihin tahansa kerrostaloon voidaan maalämpöjärjestelmä tehdä. Ja toteutustapa on se, että yleensä yhdistetään sitten sekä lämpökaivot että rakennuksen poistoilman lämmöntalteenotto. Poistoilman lämmöntalteenotto on siinä mielessä mielenkiintoinen, että yli 90% suomalaisesta kerrostalokannasta puhaltaa kaiken lämpimän ilman sellaisenaan ulos huippuimureiden kautta, eli rakennuksen katolla olevat huippuimurit puhaltavat kaiken rakennuksen sisältä tulevan lämpimän ilman vailla minkäänlaista lämmön talteenottoa taivaan tuuliin, ja se kuluttaa noin 40% rakennuksen lämmitysenergiasta. Eli me ollaan kehitetty järjestelmä, jossa pystytään hyödyntämään sekä poistoilman lämmön talteenotto että maalämpö, ja tällä tavalla yleensä rakennuksen lämmitysenergian kulutus pienenee noin 70-75%, ja näitä me ollaan tehty jo, voidaan sanoa, että useita satoja järjestelmiä ja kehitytty sillä puolella ihan hyviksi tekijöiksi. Kaikista olennaisinta tässä kerrostalojen maalämpö- ja lämmön talteenottojärjestelmissä on se, että tämä järjestelmä suunnitellaan kokonaisuutena, eli hyödynnetään se poistoilman lämmön talteenotto, siihen liittyvät suunnitelmat ja lämpökaivot. Ja tämä koko järjestelmä suunnitellaan kokonaisuutena ja sitä kontrolloidaan ja hallitaan tämmöisellä yhtenäisellä taloautomaatiojärjestelmällä, joka ikään kuin nivoo kaikki järjestelmän osa-alueet yhteen niin, että se toimii saumattomana kokonaisuutena sillä tavalla, että ilmanvaihto toimii, lämmön talteenotto toimii, lämpökaivot ovat oikeassa suhteessa, lämmintä käyttöä tuotetaan ja batteriverkostoon menee oikeita lämpötilaa. Niin siinä on semmoinen kokonaisuus, mitä me tällä hetkellä tehdään aika paljon.